No niin, oikein hyvää iltaa kaikille katsojille. Lähdetään nyt testaamaan tää Hostokin demo 2. Tämä on julkaistu tuossa. On sen muutama päivä varmaan viikkoja. Lähdetään nyt testaamaan tää sitten, miten tämä nyt vaikuttaa sitten. Viimeksi testattiin, en muista, oliko se nyt kaikkia saattaa syksyä, kun testattiin se ykkönen. Oli vielä aika raakileen versio. Nyt sitten toivon mukaan jotain niinko... Katsotaan nyt, mitä tässä on sitten uutta. Loading attic. Kauanko tää mennä ladattaa attikkia tässä? En tiedä, mutta... Nyt toivon mukaan ei tule mitään ongelmia, että... Päästään niinku liikkumaan ja ampumaan tämän vihollisia oikein sitten. Viimeksi oli kauhea säätö, kun mä sanon asettakaa tyyliin käteeksi, oli niin jotenkin vaikeaksi tehty. Okei, hiiren herkkyys on ainakin aika suuri. Jokaista jostain muuttaa tältä. Onhan se tietenkin täällä, totta kai. Ollaan jossain vintillä nytten muuten. Vähän nyt semmosen näet, että se on kovalla ehkä äänetkin periaatteessa, mutta... Tää on ollakin kovalla, kun ase laukee, niin se kuuluu ollakin, että se on kovalla. Ei oo, saa korppua siihen, okei. Onko tää niinku mitään täällä vintillä sitten? Tuossa on ovi, mistä päästään varmaan pihalle, mutta... Radio. No, VHS, okei. Eli nyt täällä niinku nähdään, että... Meillä on niinku invassa... Meillä on niinku nyt pistooli. Ja täällä on jotain niinku laastareita ja ammoja. Medikitti, patrol. Tuo niinku reppu. Okei. Mä oon tässä aamu yhdellä, onko mä testaa ääniä. Oi vittu, kun oli kovalla. Joo, ehkä vähän voi saattaa. Ja kuitenkin tulee aika paljon ampumaan varmaan. Ei paljon vaikuttanut. No, se että korvat särkyy, niin sitä särkyy. Ei voi mitään. Kääntässä on niinku usein näppää sitten. Ei tapahdu F-stä mitään. Mähän se oli tuo Mousen rulla piti painaa sitä. Nyt varmaan päästään joillekin alueille. En tiedä, onko sama kuin viimeksi. Katsotaan nyt, mitä tapahtuu. Sitten meillä on pelkkä pistooli. Se ei ole kovin hyvä asia, jos jollain rynkky, mutta... Saa nähdä, mitä käy. Ainakin hidas on lataamaan kyllä. En kyllä muista, että ei tämä peli ole, tai ei ole niin kuin SSL tämä pelikään mulle, että... Voi johtua siitäkin kyllä. Okei. Okay. Nyt niinku tultiin jostain tuommoista niinku... Okei. Okay. Joo. Tämmönen tunneli vaan, joku suojapaikka. Okei. Okay. Tekin näyttää tutulle. Tämä sama kartta kuin viimeksi. Mä vaan nyt niinku lähettiin tuota niinku josta tuommoista turvapaikasta tuolta ylhäältä. Safe housesta tavallaan. Tosi kovalla on kyllä kaikki niinku. Edelleen. Mä en vaan nyt katsoa tässä kämpimään. Sanotaan vihuja. Mä en tiedä yhtään, onko täällä vihuja. No viimeksi täällä ei ollut vihuja. Ne piti erikseen spawnata. Nyt ne niinku vissi on täällä... Petki, mistä mä muuten näin? Tuolla joku äijä tuolla on. Tää pistoli joka vaksas mennä koko kutiin saakin. Tuli aika pitkä matka. Tulee sitä ampunut niin kauaksi, ettei tapahdu mitään. Okei, nyt ainakin viholliset on päällä, se on hyvä. Ja yksi kuti. Okei. Okay. Joo.
Meidän pitäisi jostain saa ase. Tulee se heippaille. Se ei vaan niinku meitä enää. Mikäs paikka täällä on? Ah, hanskat, kiitoksia. Eikö mitä hittoa? Otan hanskat käteen. Noi. Varkutkin saatiin. Aika hyvä, että sä voi niinku pukee. Nyt alhaalla, nehän jotain tulla alhaalla vasemmalla jotain palkkeja, healttia. Temppi on lämpötila, hydro on varmaan tuo jano, neste juttu, medical kaikkea, ihme juttuja. Mennään kun äijä kun treita ja vissiin täällä. Joo, en mene ehkä niin paljon rahaa kuitenkaan oo. Tässä on meillä ase, mutta ei voi ottaa tästä. Joo! Vaikuttaa aika samalle kuin viimeksi tämä nyt alkuun. Tossakin äijä, tossakin äijä. Eikö ne näe meitä oikeesti? Eikö mä pistoli tehdä noin kauaksi perkele? Mä kyllä osun selvästi noin kaikki kurit. Nyt se tippuu, okei. Okay. Toinen jatketaan mä edelleen kyttää, se ampuu meitä. Mä en voi pistoli tähän yhtään mitään sitä vastaan. Tippu se perkele, okei okay, hyvä. Pitää jostain saa aseäkkiä, toi mukaan niillä aseet. Mitä aseetta on ollenkin tällä jätkällä? On siellä joku rynkky. Meillä on panoksia ainakin, lataa jotain. Ui vittu! Mistä vitosta me toi muuta? Äkkiä varastoon, varastoon, koppiin piilu. Hui, se on joku ruumiskin täällä. Hui, täällä on kunnon menot päälle. Mitä hittoa? Mistä se ampuu meitä? Onko se talo on sisällä muuten? Kuolitko sä vai et? Vähän tähtää on huono tässä, mutta kyllä se kuoli sinne. Tämä mä luin, että se voi luutatakin nykyään, että niinku infoa mulla on. Näköjään voi niinku luuttella kaikkea tätä. Herneitä, kato perkele, voiko ne syödä? Oi, jotain vaikka mitään, kahtokaa! Timppari, miten mä saan niinku, eikö tässä mukaan tuppelkin kaattua tänne in vai ei? Nyt se käyttää, niin se ottaa herne, on jalostaa hernekeitto, taittaa muuten olla ihan samannäköistä. Että se niinku pitää vähän niinku syödä ja juoda, pitää niinku huolta palkeista, mitä vittua. Mistä nyt ammuttiin? Hetkinen. Mistä me nähtiin ampua meitä? Täällä on ainakin porukka alkoi perissä täällä ainakin, jos ei muuta. Hiljaa. Joku kävelee täällä. Siinähän se oli. Ei, miten mulla otakaan auto päälle yhtäkkiä? Automaatille, mistä mä sen sain päälle? Ei sen tiedä, jos tämmöinen automaatti päälle, no ei voi mitään. Tässä on niinku perissä, kun selvästi pitää luutata. Ruokaa juomaan, sun pitää selvitä täällä hengissä. Voisin muuten käyttää ton laastari. Ja mulla on HP tippunut vähän. Nyt tässä nähdään nyt niinku, nämä neljä tämmöistä juttua. Niin tuo kilpi on varmaan jotain, jos mä saan jotain armoria parempaa. Muista mä en tiedä mitä nuo varmaan, tuo kilo on tietenkin paino, nälkäisyys, jano. Kylmyys, joku tuli, pääkallo, en tiedä noista kaikista mitä tarkoittaa, mutta... Mitä hitto, mitä mä nyt painoin? Ihan kuin näistä näppäimistäkin, mitä tätä tapahtuu. Vaikuttaa... Hyvällä joulupukki asuu. Vaikuttaa, että se oli huumorikin käytetty selvästi. Osittain. Se oikeesti pitää selvitä näköjään ihan kunnolla. Tulee joku just joku date sitä mieleen, missä pitää sun niinku kerätä kaikkea ruokaa, kerätä ja juomaa. Näkit joku äijä tuli. Tämä on se, mikä tavallaan niinku häirihtee, että mä oon niinku yksin peli. Tuo vähän näyttää paremmalle. Eli tämä on niinku edelleen yksin peli vissiin. Tää ei tulossa multiplayeria ehkä. Tämä taas painoi.
Niin se on niinku tavallaan iso miinus sitten, tai yksin peli. No potit on ihan niinku, no oikeesti ihan potteja, niin niinku näette, ne ei osu yhtään mihinkään. Ne osuttiin meihin yksi kotiin, mutta... Tosiaan mä tuskin, että nuin niinku huonoksi jää nuo potit. Mutta niinku... Mä oon aika niinku oikeesti aika paskoja ampumaan. Pääsi hiljaa joku hiippailee taas tälle. Tuolla. Mikä pelissä voi kävellä muuten? Pystyt kävelemään, ei kuulisi ääni, mutta noita askelin ääniä kuulisi. Tosi ei kyllä mitään välillä, jos on nuo potit, ne on niin tyhmiä, mutta... Jos niinku olisi oikeesti niinku pelaaja, niin pitäis kyllä tällä tuolla just kävellä, että sä et niinku... Kaikkein heti kuulee, kun sä hiippailet täällä tai kävelet. Tulee joku teltta. Mä en tiedä yhtään monta panosta pelata se AK:ssa. Mutta täällä ei missään niinku mitään lippaitakaan. Eikö tässä ole mun ammoto? Käyttäkö se mukaan samaa kuin tämä AK:ssa, tuo pistooli? Mitä hittoa? Täälläkin täällä onkin tosi paljon ruokaa, ihan liikaa. Mutta se ei varmaan se nyt idea olekaan, että täällä on niinku liikaa, vaan se on nyt idea, että se on sama luuttaus, miten opetellaan. Että oikeassa nyt pelissä sitä varmaan ruokaa on tosi niukasti veikkaisia juomaa. Toki vaan leppeli vaikuttaa edelleen. Täällä voidaan nyt räiskiä hetki. Ja no, niinku reppu. Mitä vaan, eikö tuo reppu ollut meille? Joo. Mä voin laittaa kynttilän. Olisi mun tuota pistoolia testa. Oi vittu, elää. Tämä on klokki selvästi. Vaan niinku haluat haittaa vaan jostain niinku tavallaan osumaa. Nyt on aika tämmönen, kun tavallaan kuolematon fiilis tällä kyllä on tässä, että mä voin mitenkään kuolla tänne. Jotenkin mä ymmärrän, että tänne spawnaa yksi niinku vihollinen tai kaksi kerrallaan. Täällä ei niinku voi montaa vihollista olla vissiin. Mitä nähtiin se ekan näköinen, kun näki meijät. Se oli ihan potti taas tuo. Se ei kuulu, kun mä hypittin sua niinku ollenkaan. Tää on röökiaski. Sitä voi käyttää. Tämä on semmoista jalosta tähän keitto. Ihan semmoista samanlainen tuo layoutti tossa. Niin sitä lisää ukkoa vaan. Tässä niinku pystyy vaihtamaan ainakin ennen sen talven. Katsotaanpa nytte. Täältä saa niinku vintteri. Tästä saa pöydyttää vintteriäkin vaihteeksi. Niinku tulee nyt testattaa no kaikki on saa olla monet sun muut, niin katsotaan miten tämä tunnelma muuttuu tässä. Niinku se jotain kuuluu. Ei ollut ketään. Tai niinku nähdään, että talvi näyttää ihan kivalle tässä. Mennään se laitetaan niinku täältä... Laitetaan niinku lumi tämmönen sade tänne. Nyt alkaa vähän tämmönen aavemainen tulma tulla tänne. Tosi sade on kyllä aika heikkoa. Ei tule ketään nyt potteja vaan niinku vaan ohissa täällä liikkeelle. Niitä saattaa yö tänne. Täällä ei näe yhtään mitään. Se tuski. Oho. Kato, radio lähti päälle. Kun on valssia. Mutta missä on nyt tiivon vihollinen täällä?
Mä laitan kuitenkin tuon päivän takaisin. Northern Light Simulate. Tarvii olla yö. Katsotaanpa. Ai. Miettikää tää meidän tunnelma täällä pelissä. Olette niin pelannut 10 tuntia ja peliä, olette luutanut itselleni kunnon ruuvat, aseet ja sitten joku tämmönen keli on täällä. Yksi virheliike, te kuolette. Kaikki alkaa alusta. Kyllä ainakin maisemat on kohillaan. Kyllä vielä tuolla niinku liikkuu niinku kuuluukin. Tää on niinku hienon näköinen. Että huomaa niinku graafisetkin tässä pelissä, niin hieno peli on. Ai joku ampuu meitä, mitä vitsiä. Tuolta mä näen se äi. Sinne jäi. Missä niinku mitään vastusta oo. Kyllä toi herättää niinku vähän kysymysmerkkiä, mutta en mä tuska, että... No mitenkään voinu huonoksi, no potit jää. Ne on vaan tommosia niinku tavallaan nyt maalitauluja täällä demoversiossa, että pelaat pääsee niinku ampumaan niinku testaamaan just. Kyllä varmaan ne on niinku, vaikka ne on tosi vaikeita jopa sitten, kun ne tulee peliin. Tai normaali pelistä niinku vaikeimpia, mihin olette tottunut yleensä johonkin muuhun peliin. Monessa pelissä semmoset potit on ihan niinku, ne on niinku potteja, ne on niinku huonoja. Tietenkin välillä voi tulla joku esimerkiksi aimbotti hedu, mutta yleensä ne on aika paskoja, niin... Nyt edelleen niin jäädään ottamaan lisää niin kuin, tavallaan kontenttia. Tämä on kuitenkin yhden miehen tämänkin suomalainen peli, niin... Täällä on ruumiskin. Ei se nyt tarvii niin varmaan hätäillä, että ihan heti tulisi uutta sisältöä, mutta... Pikkuhiljaa. Se on kuitenkin kaikki palikat tavallaan se pelissä kohillaan. Graafiset on nätti, hyvin pyörii. Idea on tämmönen niinku... mielenkiintoinen suosittu idea. Just tämmönen DZ-tää kautta... Tarkov-tyylinen peli. Kaikki niin tavallaan palikat on kohillaan, mutta se enemmän niinku ymmärrä, että miksi se vaan niinku yksin peli. Mä en sitä ymmärrä edelleenkään. Mitä hittoa sinä kun sä oot? Siellähän se oli. En tiedä, kun tää yöks tulossa sitten, onko mä niinku ajattelin, että niinku julkaistaan yksin peleistä, vois joku DLC olla joku multiplayer tai joku tämmönen, en tiedä yhteen. Tää mennäänpä nyt tappamalla yksi äijä jostain. Niitä laitetaan kiinni. Mä otin niinku tänään yhden hitin otin potilta, sekin oli ihan alussa. Joko medikitti sos. Mä katson tuo huvikseen. Se on hätää ensiapuu tuo. Windbreakeri. Laitetaan tuohon se. Hyvä, herneet pois. Meillä on janokin tällä äijällä, niin kuin näette. Tää limppari vetää naavarin. Antaako se miten paljon tuota? Okei, se nosti täytteen. Joo, hyvä. Sitten tavallaan mikä itse kiinnostaa, kun tämä julkaistaan tavallaan joskus sitten koko kokonaan, että miten tuo niinku balanssissa tuo. Miten helposti tulee just kylmä ja... Miten paljon löytyy luuttia siinä suhteessa. On kiva nähdä, että miten se on niinku balanssissa sitten. No niin, hei potti, missä oot? Tapaan täällä Glockilla. Tässä pelissä niinku niitä tähtäimiäkin on, eikö täällä nyt vilkkunutkin tällä, mutta en oo ottanut tähtäntä yhtään ylös. Ei voi tullut mieleen ottaa. Jos täällä jossain hiipii täällä oikeastaan, onko se talon sisällä se potti? Jolla niinku ketään tällä niinku selkää kyllä on näkynyt. Onko tuolla? Ei.
Mutta tämä olisi laukkaus. Juostaan tänne. No mäkin pakko olla toisella takana, kun ei se täälläkään näe. Onko se täällä oikeesti? Loppuuko ne potit kesken? Tapoinko mä kaikki? Esiinko tuolla nurkassakaan oo? Tuolla takana ei näy. Tässä on hyvä niinku katsella tästä niinku katolta. Eikö se pääsee niinku tännekin pääsee? Vai ihan niinku mapin huipulla? Mitä liikettä ei näy? Nyt ampu jostain. Mä en nähnyt yhtä mistä vaan ampu perkele. Tuolta se jostain kuuluu se ääni kyllä. Jos tuota suisee. Ampu meitä, okei. Mä en oikeesti näy tuolla se. Sinne jäi. Niin eka ukko ja vika ukko saa meihin yhden osumaan. Tai muuten ei niinku mitään remakkeja. Paitsi siitä hyppää korkeita niin kuolee. Joo, kiitoksia kaikille. Tämä peli jatkuuko tulee uutta sieltä, että projekta nyt seuraan kyllä sillä tavalla. Mutta juu, kiitoksia ja hei hei. Ai että kun on